Moi. Vaalikoneet, ne on musta hyödyllisiä, ne on hyväksi demokratialle, ne tuo avoimuutta ehdokkaiden arvomaailmaan, mutta sinne kysymykset voi olla hankalia ja jotkut on vaan huonoja. Ja tää toistuu vaalista toiseen. Mä kävin tämän kevään kuntavaalien vaalikoneet läpi ja mä poimin sieltä mun mielestä huonoimmat kysymykset. Ja mä huomasin, että näissä huonoissa kysymyksissä on silleen muutama toistuva piirre, jotka tekee niistä huonoja. Mennään ensimmäiseen kysymykseen. Helsingin Sanomat tarjoilee tällaisen. Rakentaminen on sallittava luontoalueille, jotta asuntojen hinnat pysyvät kohtuullisina. Ongelmana tässä kysymyksessä on, että tähän on linkitetty kaksi eri asiaa samaan aikaan. Eli tämä rakentaminen luontoalueelle ja sitten riittävä asuntotuotanto. Ja tämä luo tämmöisen valedikotomian, jossa sun olisi muka pakko valita jommasta kummasta, vaikka se ei ole välttämättä todellisuutta. Ja vaikka niin pitäisikin valita joskus jommankumman väliltä tai painottaa jompaa niin se valinta ei ole binäärinen, se ei ole silleen kaikki tai ei mitään. Sillä todellisuudessa monessa kaupungissa pystyy rakentamaan lisää asuntoja ilman, että sun pitää tuhoa luontoalueita. On paljon, mitä sä voit tiivistää siellä kaupungissa. Mutta sitten samaan aikaan tämä on oikeasti niin tärkeä ja tosi olennainen kysymys kaupungille, mutta sitten tuo kysymyksen asettelu on vähän hankala. Tämä voisi korjata ehkä sillä, että rakentaminen on sallittava luontoalueelle, jos asuntorakentaminen ei muuten ole riittävää, jotta asuntojen hinnat pysyvät kurissa. Seuraavaksi Yleltä tällainen. Pääomatulot on pidettävä kunnallisverotuksen ulkopuolella. Mitä sä vastaisit? Tämä kysymys on huono ensinnäkin siksi, että se on epäselvä. Että pääomatulot olisi myös kunnallisverotuksessa, niin mä en ole kuullut kenenkään ehdottavan sellaista. Kuka ei tiedä, millaiseen malliin tässä kysymyksessä pitäisi ottaa kantaa. Ja sitten toinen juttu, että on, miten nyt sanoisi, niin kuin affektiivinen kysymys. Kysymyksessä on aina se semmoinen niin kuin tekninen puoli, että mitä siinä teknisesti kysytään, jos niin kuin pilkun tarkkaan sen tulkitsee. Mutta sitten siinä on myöskin semmoinen puoli, että minkä vaikutelman se antaa, mikä on se vaikutelma, joka kysymyksen lukijalle tulee, että mitä tässä haetaan, mitä arvoa tässä haetaan, ja mikä vaikutelma sitten tulee lukijalle, joka ei välttämättä ole sen aiheen asiantuntija, eikä tiedä kaikkia niitä mahdollisia vaikutuksia vastauksella. Ja tämä kysymys on siitä tosi huvittava. Mä tiedän, että moni ihminen, joka tämän on lukenut ja joka myös on tähän vastannut, ajattelee eka, että kysytään tässä, että kannatatko pääomatuloverotusta tai haluatko lisätä pääomatuloverotusta. Ja sehän tavallaan on se affekti, se fiilis, mikä siitä tulee, että hei, otetaan myös kunnassa niin kuin tämä pääomavero mukaan. Mutta millä niin kuin reunaehdoilla, koska tällä hetkellä pääomatulon kerää valtio. Ja sitten jos kunta keräisi, niin tarkoittaako se, että valtio ei kerääkään, vaan se onkin kunta, joka sen kerää. Ja tämähän aiheuttaa sitten niin kuin verokilpailua kuntien välillä, ne yrittää haalia rikkaita pääomatuloveron maksajia ja sitten kunnat alkaa laskea sitä pääomatuloveroprosenttia, että ne saa niitä rikkaita, niin silloin meillä niin kuin pääomaverotus laskee, meillä rikkaat kunnat saa enemmän rikkaita asukkaita ja enemmän pääomatuloja ja veroja ja sitten niin kuin tämä tämmöinen koko varallisuuden kasautuminen ja verojen kasautuminen vaan kärjistyy. Ja tämä on tuskin se, mitä ehkä ne ihmiset, jotka on vastannut, että pääomatuloverotus pitäisi ottaa mukaan kuntaverotukseen, on hakenut. Ja siis tämä niin kuin affektiivinen kysymyksen tulkinta on asia, joka toistuu monessa kysymyksessä. Ja siinä on se hankaluus, että sitten niin kuin, ehdokkaana, joka vastaa, niin siinä joutuu alkaa arvailemaan, mitenköhän sitten niin kuin tämän vaalikoneen täyttäjä, siis niin kuin äänestäjä, tulkitsee, mitäköhän ne ajattelee, ja sitten pitääkö minun vastaa silleen, mitä mä teknisesti luulen, että tämä tarkoittaa, vai silleen, mitä mä luulen, että äänestäjä luulee sen tarkoittavan. Ja tämä on niinku sitten huono juttu, kun tässä joutuu aika pelataan jotain niinku mentaalisakkia, ja tämä ei ole siis niinku äänestäjän huijaamista, vaan siis aidosti, että tässä yritetään tulkita, mikä sen kysymyksen henki on. Ja tämä varmaan, niinku, että jopa niiden kysymysten laatioiden niinku heidänkin ajattelua siinä yritetään arvata, että mitä tässä on haettu. Niin sitten niin takerut sä siihen tekniseen puoleen vai sitten siihen, mitä sä luulet, että se fiilis on. Mutta just tämän takia sitten niin perusteluissa pitää selittää, no itse asiassa mä oikeasti ajattelen näin, tai tämä oikeasti ei ole näin yksinkertainen, ja se on sitten vähän raskasta. Mennään eteenpäin. Yle kysyy, Helsingissä on varaa alentaa tonttien vuokrahintoja ja näin pienentää monen kaupunkilaisen asumisen kustannuksia.
No tässä nyt yhdistyy saman aikaan tämä affektiivisuus ja sitten niin kuin turha asioiden linkittäminen. Ja tässä on itse asiassa tosi monta asiaa linkitetty. Tässä niin kuin kysytään samaan aikaan, että Helsingissä on varaa, niin varaa on vähän suhteellinen juttu, se on niin kuin vähän mielipidekysymys, että, niin kuin, että haluatko leikkaa jostain muusta, että on varaa, haluatko nostaa verotusta, että on varaa, sun pitää myös tietää, onko Helsingin varaa, niin kyllä Helsingillä on, ja kunta voi ottaa niin lainaa, jos on haluaa. Sitten tähän yhdistyy myös se vähän niin kuin affekti siitä, että haluaako ehdokas tai äänestäjä laskea asumisen hintaa. Ja se on niin kuin se tämän kysymyksen henki tavallaan. Ja kolmas asia, mikä tähän on linkitettynä, on se, että kaupungin tonttien vuokran alentaminen pienentäisi kaupunkilaisten asumisten kustannuksia. Ja ehkä siinä tulee fiilis, että se pienentäisi nimenomaan pienituloisten kaupunkilaisten asumisen kustannuksia. No tässä on se ongelma, että itse asiassa pienituloiset keskimäärin ei omista asuntoja. Ja toi kaupungin tonttivuokran alentaminen laskee asumisen hintaa omistusasujilla, mutta ei vuokra-asujilla, vaikka monet niin kuin viljelee tällaista virhekäsitystä. Ja tämä on siitä ärsyttävä kysymys, että tämä on niin kuin super tärkeä aihe Helsingissä etenkin, ja tästä on ollut puhetta, että siitä on hyvä kysyä, se on olennainen osa kaupunginvaltuuston tehtäviä, mutta sitten niin vastaajana joutuu taas miettimään, että vastaanko mä niin sen affektin mukaan, että mä haluan alentaa asumisen hintaa, vai teknisesti sen mukaan, että no tontti- ja vuokrahintojen alentaminen itse asiassa ei ole niin paras tapa ainakaan pienituloisille alentaa asumisen hintaa, tai se ei ole sosiaalisesti perusteltua. Ja sit sun pitää selittää se siellä perusteluissa, mutta että en mä tiedä sitten lukeeko kaikki sit sinne asti. Ja sitten palataan Hesariin, tulee simppeli. Helsinki kasvaa liian nopeasti. Liian nopeasti. Tämä on musta epäolennainen kysymys. Tämä on taas uusi huonon kysymyksen laji. Ja mitä tällä mielipiteellä tehdään? Et jos mun mielestä Helsinki kasvaa liian nopeasti tai hitaasti, siis se, että Helsinki kasvaa, eli asukasmäärä kasvaa, tarkoittaa, että tänne muuttaa ihmisiä, ihmiset haluaa muuttaa tänne Helsinkiin. Ja mä en tiedä, onko kukaan tosissaan niin ehdottomasti, että me suljetaan niin rajat, tai me tehdään Helsingistä niin ikävät, että kukaan ei halua muuttaa tänne, niin miksi tätä kysytään? Mitä silloin väliä, että ajatteleeko mä, että Helsinki kasvaa liian nopeasti, niin kuin, pitäisikö mun tehdä sitten niin kuin kunnassa päätöksiä sen mukaan, että huononnetaan Helsingin asumisoloja, että kukaan ei tule tänne. I don't know. Sitten tulee taas simppeli. Yle sanoo, jos kunnan tuloja ja menoja tasapainotetaan, se on tehtävä mieluummin menoja leikkaamalla kuin veroja korottamalla. Tämä on taas valid dikotomia, kyllä. Siis sinänsä kyllä tosi tärkeä kysymys, mutta vähän yli yksinkertaistava. Okei, hei, tää on jännä. Hesarissa on tämmöinen, polttomoottoriautoilua pitää rajoittaa tulevalla valtuustokaudella Helsingissä ilmastopäästöjen vähentämiseksi. No, tämä on siis siitä tietenkin hankalaa, että tämä linkittää kaksi asiaa yhteen, eli se rajoittamisen ja toisaalta se, että se pitäisi tehdä niin kuin supernopealla aikataululla. Ja tähän voi vastata kahdella tapaa esimerkiksi, että kannattaa ilmastopäästöjen vähentämistä ja polttomoottoriautoilun rajoittamista niin kuin yleisellä tasolla, mutta ei halua, että se tehdään just seuraavalla kaudella, koska sehän tulee tosi nopea, että jos vaikka kauden alussa, jos siinä menee vaikka sanotaan vuosi, että saadaan tuommoinen niin päätös tehtyä, ja sitten jotta se tulisi voimaan kauden aikana, se on 3 vuotta. Ja 3 vuotta aikaa ihmisen siirtyy polttomoottoriautosta sähköautoon on tosi nopea. Ja se ei ole mun mielestä ehkä niin kuin perusteltua. Et sen sijaan siis, ehdottomasti meidän kannattaa tehdä päätös seuraavalla kaudella, mutta että se tulee voimaan sitten niin kuin X vuoden kuluttua, ja se, että se olisi ennakoitava, se antaa ihmisille aikaa. Niin jälleen taas niin kuin tämä affekti, että haluatko kannattaa tavoitetta, mutta onko se sun mielestä liian nopea, niin kumman mukaan sä vastaat. Siirrytään keltaisen lehdistön puoleen. Ilta-Sanomissa on poliisihallituksen häiriöindeksin mukaan Helsinki on Suomen suurista kaupungista 3. turvattomin. Varon liikkumista kaupungilla yksin iltaisin entistä enemmän. Tämä on epäolennainen kysymys, koska mitä silloin väliin, mitä mä henkilökohtaisesti koen kadulla liikkuessa, niin tämä on ainakaan niin päin, että jos minä en koe turvattomuutta kadulla, niin eihän se tarkoita, että mun mielestä ei pitäisi
kadusta tehdä turvallisempaa muille. Miksi mun pitäisi äänestää ihmistä, jolla sattuu olemaan sama kokemus kuin mulla? Sen sijaan mä äänestän ihmistä, joka tekee mun mielestä oikeita asioita. Tääkin on ihan hauska. Toi keskisuomalainen konserni, johon kuuluu myöskin Helsingin Uutiset, niin kysyy, jotta Suomella olisi tulevaisuudessa varaa hyvinvointipalveluihin, mittavat leikkaukset niihin on välttämättömiä. Niin mitä tämä on epäselvä kysymys. Leikataan pää, että on pää. Sitten, nyt tultiin. Nyt aletaan mennä syvään päähän. Täällä on useampi tämmöinen kysymys, jotka on tavallaan niin kuin totuusväittämiä. Keskisuomalaisilla on tämmöinen väittämä. Elämässä menestyminen on ennen kaikkea ihmisestä itsestään kiinni. Mitä niin kuin poliitikko tekee, tai mitä äänestäjä tekee tällä tiedolla? Koska sitä paitsi tämähän on vähän niin kuin, että onko tämä mielipidekysymys? Eikö tämä ole enemmän niin kuin sosiologinen kysymys, että kannattaisi kysyä vaan asiantuntijalta, että onko se itsestään kiinni vai ei? Mä voin sanoa, että itse asiassa aika paljon ei ole itsestään kiinni. Niin, en mä tiedä, ehkä täällä testataan ihmisten tieteellisen tiedon tuntemusta. Sitten myöskin tämmöinen sukupuolia on enemmän kuin 2. Jälleen tämmöinen, että miksi poliitikot kysytään mielipidettä asiaan, joka ei ole poliittinen valinta, eikä poliittista päätöksentekoa, vaan kysytään, että miten perillä ihminen on sukupuolen moninaisuudesta. Ehkä se karsii jotain ehdokkaita pois. Niitä äsken oli Iltalehden ja tässä on toinen Iltalehden. Keskustelu siitä, että tyttöjä ei saa kutsua tytöiksi ja poikia pojiksi, vain sekoittaa lasten päät. Epäolennaista. Jälleen, en mä tiedä, mitä helvettiä. ja Ilteksellä on vielä tämmönen, mitään ei saa enää sanoa. Tää on... Miksi lehdet lähtee trollaa? Siis toi on tommoinen trolliväittämä, niin miksi... No okei, siis Iltalehti, no one surprised. No ensinnäkin, ei tietenkään ole totta. Teknisesti ajattelen aika paljonkin asioita voi sanoa. Minä sanon tällä hetkellä jotain, niin kaikki tietää, että tämä on niinku kärjistys ja niinku trollailu. Eikö se olisi paljon hyödyllisempää äänestäjille, jos tämä olisi oikea konkreettinen kysymys? Siis ne, jotka tälleen sanoo, on tyyli niitä, jotka haluaisi käyttää n-sanaa. Niin kysytään sitten vaikka, että minun mielestäni kunnanvaltuuston pöytäkirjassa pitää saada sanoa n-sana, niin oliko tämä nyt sitten järkevä kysymys? Ketä tämä palvelee tämä kysymys? Okei, palataan vähän normaalimpiin kysymyksiin. Keskisuomalainen kysyy jälleen, tämä on niin kuin Helsingille kysymys. Helsingin päihdeongelma on jo niin laaja ja näkyvä, että sen ratkaiseminen on otettava kaupungin ja poliisin yhteiseksi kärkihankkeeksi. Tämä kuulostaa semmoiselta innovaatiohankkeelta. Taas jälleen ongelma linkitetään 2 asiaa yhteen, eli toisaalta tämä niin kuin päihdeongelma ja toisaalta se, että se pitäisi olla nimenomaan poliisin hoidettava. Ei tämä mikään poliisi, tämä on sosiaalityön homma. Kenen mielestä poliisi on se taho, joka hoitaa ihmisten päihdeongelmat? Ei. Niin jälleen tässä on tämä tavallaan niin kuin affekti tai se, että 2 asiaa linkitettynä, että haluatko vastata, että tämä on tärkeä asia, joka täytyy hoitaa, eli siis ihmisten päihdeongelma, vai haluatko sitten sanoa, että en ole samaa mieltä, koska mun mielestä poliisi ei ole se taho, vaan että tarvitaan käyttöhuoneita tai enemmän päihdepalveluita, enemmän terveydenhuollon ammattilaisia, mitä ikinä. Ja sitten semmoinen huonousbonus vielä tässä kysymyksessä, että tässä ei ainoastaan kysytä, että päihdeongelma on niin laaja, vaan myöskin, että näkyvä. Ikään kuin, että se näkyminen on ongelmatta. Kuulostaa jotain kukkahattu meiningiltä, että voi ei ihan sama, kunhan ei näy huumeongelmat kadulla. Vähän itsekästä. Okei, ollaan lähellä loppuun. Tykytellään muutama. Keskisuomalaisella Helsingin tulee panostaa uusien raideyhteyksien rakentamiseen muiden liikennehankkeiden ja viheralueiden kustannuksella. Jälleen turha linkitys ja affekti, eli että haluatko vastaa sen mukaan, että raidehankkeita lisää ja tykkää ratikoista, mutta voi ei, metsää kaatuu, ikään kuin, että et voi saada niin kuin toista ilman toista.
Sitten myöskin keskisuomalaisella ihmisten pitää saada ilmaista vapaasti sukupuoli-identiteettiään. Tämä on epäolennainen ja en mä tiedä siis niinku, miten kuka muu kuin tyyli joku fasisti niinku vastaa jotain muuta kuin että täysin samaa mieltä, koska eikä kukaan edes halua rajoittaa ihmisten mitään pukeutumista, meikkaamista, mitä ikinä. Outoja kysymyksiä. Sitten vielä samalta lehdeltä. Miehillä ja naisilla tulisi olla selkeärajaiset ja perinteiset sukupuoliroolit. Voi jumala. Epäolennainen, kunta, eikä myöskään valtio, ei päätä näistä. Tai ainakaan mä en halua, että eletään maailmassa, jossa ne päättävät näistä. Please ei. Hei, napataan loppuun pari MTVn kysymystä. Progressio pitää ulottaa myös kuntaveroon. No, tämä on epäselvä kysymys ja siis siitä huono, mitä tässä haetaan, koska kuntavero tosiasiallisesti on jo progressiivinen, koska vaikka se nimellinen prosentti olisi jotain, niin se kuitenkin vaihtelee tulotason mukaan, eli siis progressiivisesti. Ja tämä johtuu siitä, että tuloverossa on semmoinen iso sotku, kaikenlaisia vähennyksiä, jotka tekee siitä progressiivisen. Niin mä en nyt tiedä, mitä tässä kysytään. Halutaanko tässä muuttaa kunnan ja valtion välistä tulonjakoa siitä tuloverosta vai mitä? Ja siis mä oon sitä mieltä kyllä, että se pitäisi yksinkertaisesti se koko hommeli, mutta että mitä tässä kysytään? Ja sitten viimeisenä. Vapaa-ajan palveluissa kuntani tulee suosia kulttuuria liikunnan sijasta. Lopuksi klassinen eli vale-dikotomia. Jos vastaa kyllä, niin sitten kai suosikulttuuri, mutta sitten jos vastaa ei, niin tarkoittaako se, että mä haluan suosia liikuntaa yli kulttuurin vai tarkoittaako se, että mä en halua suosia kumpaakaan, vaan sopivassa tasapainossa molempiin, niin jälleen mitä tähän vastata? Siinä oli mun valinnat tämän vuoden huonommiksi vaalikonekysymyksiksi. Ja ehkä tässä nyt karkeasti 4 sellaista huonon kysymyksen lajia voi löytää, ja monessa kysymyksessä mä nämä myös yhdistyy. Ykkösenä siellä on ensin tuommoinen valedikotomia, eli 2 asiaa tarpeettomasti yhdistetään, linkitetään toisiinsa. Sitten on se affektiivinen kysymys, oikeasti sanokaa joku parempi sana tälle, mutta eli se tulkinta herättää vaikutelman, joka voi olla päinvastainen sille kysymyksen varsinaiselle merkitykselle. 3. on epäselvä kysymys. Ei ole tietoa reunaehdoista, että millaisessa olosuhteissa tässä pitäisi olla vastaamassa. Äänestäjillä ei ole välttämättä tarpeeksi tietoa kysymyksen vaikutuksista, ja tämä siis ei tarkoita, että äänestäjä olisi tyhmä, vaan että äänestäjä ei vaan tiedä, koska eihän nyt yleensä ihminen ole asiantuntija jossain asiassa, joka ei ole sen ammatti. Ja tämä on siitä hankala, että tämmöinen kysymys voi teknisesti olla hyvä ja tarkka ja aiheellinen, mutta että sen vaikutukset ei ole täysin heti ymmärrettävissä. Mutta tätä voi onneksi hieman ratkaista sille, että sen kysymyksen oheen lisää selitteen, joka taustattaa, että mitä kaikkia vaikutuksia tällä kysymyksellä on, jos siihen vastaa tavalla A tai B. Ja sitten 4. on vielä epäolennainen tai turha kysymys. Esim. Ei liity vaaleihin, että näissä vaaleissa ei päätetä siitä. Kysymyksen pitäisi olla itsestäänselvä. Tämäkin voi tosiaan ehkä karsia ihmisiä. Tai se kysytään mielipidettä johonkin asiaan, joka on itse asiassa tieteellinen fakta tai tieteellisesti epätosi. Mutta ehkä se on myös joku litmustesti sitten, että karsii huonommat ehdokkaat. Mutta en mä tiedä, kannattaako olla kysymyksiä, ainakaan hirveästi kysymyksiä, joissa melkein kaikki vastaa jollain tavalla. Tai ehkä mä oon vaan optimisti. No niin, mitä me tästä opimme? No, sanoisin, että vaalikoneet on hyvä työkalu. Mutta ei kannata luottaa pelkästään niihin, vaan niitä kannattaa käyttää haarukoimaan itselle sopivia puolueita, ehkä jotain potentiaalisia ehdokkaita, mutta siinä pitäisikö mennä tsekkaamaan ihmisten perustelut niihin kysymyksiin. Siinä kannattaa mennä katsoa ehdokkaiden blogeja tai heidän somesta muita heidän kirjoitteluja, että oikeasti selvii, mitä mieltä ne on, koska ne kysymykset kyllä voi johdatella harhaan, eli niitä kannattaa käyttää, mutta ei uskoa. Ja mun henkilökohtainen toivomus vaalikoneiden tekijöille, please tehkää parempia kysymyksiä. Jo mä tiedän, että ne ei ole helppoja, mutta vähän parempia kuitenkin. Tämä on joka vuosi aina sama homma. Niin, mikä teidän mielessä on ärsyttävin vaalikonekysymys? Käyttääkö jengi vaalikoneita? Kyllä varmaan.
tai siis niinku, mä tiedän, mä oon politiikkanörtti ja kaikkea, mutta niinku, te varmaan kai te käytätte vaalikoneita. Mitä vaalikoneita te käytätte? Onko se Hesari, Yle, Iltalehti? Älkää käyttäkö Iltalehteä. Ja viimeisenä juttuna vielä, kun vaaleista on tässä puhe, mä oon itekin ehdolla Helsingissä kuntavaaleissa 2025, ja mua jelpaisi tosi paljon, jos te tykkäisitte ja seuraisitte tätä kanavaa. Täällä YouTubessa on ihan tarpeeksi sellaisia yhdistyskanavia, niin hyvä saada vähän tämmöistä muuta kontenttia tänne. On myös IG:ssä. Peace out.